Vuorineuvos Aarne Karjalainen perusti Hyvon Kudenneule Oyn vuonna 1951. Silloin käynnistyi 2 Interlock-konetta ja työntekijöitä oli 25. Arvi Tynyksen veistos Valoa kohti kuvaa yhtiön noseksi. Hankoon valmistui vuonna 1955 arkkitehti Viljo Revellin suunnittelema yhdessä tasossa toimiva tehdas, jota on laajennettu jo 3. Työvoimapula pakotti yhtiön laajentamaan teollisuuttaan Saloon ja myöhemmin Haukiputaalle. Saloon valmistui vuonna 1963 Leikkaamon ja Ompelimon käsittävä tehdas, jota puolestaan laajennettiin vuonna 1969. Sitten lähdettiinkin pohjoiseen. Oulun lähistölle, Haukiputaalle, nousi syksyllä 1970 3. Hyvon tehdas. Näin yhtiö on ollut osaltaan luomassa työtilaisuuksia kehitysalueelle. Arvokkaan kutsuvierasjoukon läsnä ollessa tehtaan vihki käyttöönsä silloinen pääministeri Ahti Karjalainen. Vuorineuvos Aarne Karjalainen mainitsi tervetuliaispuheessaan muun muassa, että Hyvon on tullut Haukiputaalle jäädäkseen ja antamaan työtä, jota täällä jatkuvasti tarvitaan. Kehitys kulkee tänä aikana yhä nopeammin eteenpäin. Näin on meidänkin jälleen kerran todettava, hän jatkoi. Edessä on ensi vuonna tämän tehtaan ensimmäinen laajennus. Erityyppiset pyörökoneet neulovat suurimman osan Hyvon tuotteessa käytettävistä neuloksista. Interlock-koneilla valmistettavat trikoolaadut ovat kuuluneet yhtiön tuotevalikoimaan jo perustamisesta lähtien. Paitsi yksivärisiä sileitä, resori- ja otsoneuloksia, niillä valmistetaan myös raidallisia ja ruudullisia kuoseja. Jacquard-koneet neulovat hyvin monentyyppisiä kuviollisia laatuja. Kuviointimahdollisuudet ovat näillä koneilla käytännöllisesti katsoen rajattomat. Kuosi ohjelmoidaan mallirummulle ja mallien suunnittelu näille koneille vaatiikin paitsi mielikuvitusta, myös koneiden tarkkaa teknistä tuntemusta. Valmiit neulokset tarkastetaan 100% valopintojen avulla. Tarkastuksen jälkeen neulokset siirretään viimeistelyosastolle pesua, värjäystä, valkaisua ja muita viimeistyskäsittelyjä varten. 7 metriä korkean painevärjäyskoneen yläosa, josta neulokset syötetään ja puretaan. Noin 80 metriä pitkä japanilainen viimeistelykone on jatkuva toiminen, eli sillä voidaan suorittaa pesu, valkaisu ja jopa värjäys- ja kuivauskäsittelyt keskeytymättömänä prosessina. Tuloksena on täysin viimeistelty neulos, joka jatkaa matkaansa Leikkaamoon ja Ompelimoon. Korkeatasoinen, jatkuvasti alansa kehitystä seuraava tekniikka on tärkeä tekijä yhtiön kasvussa. Liikevaihto on kasvanut 2-kertaiseksi 5 vuosittain. Ensimmäisten 21 toimintavuoden jälkeen se oli 50 miljoonaa markkaa, josta vienti oli lähes puolet. Viennin osuus on jatkuvasti lisääntymässä. Tämä taas on sellainen neulosten viimeistelykone,
jossa laatuominaisuuksiin, kuten ulkonäköön, tuntuun, kutistuvuuteen ja niin edelleen, vaikutetaan lämpö- ja mekaanisten käsittelyjen avulla. Vuonna 1971 Hyvon aloitti uuden tuotelinjan, muotoon neulottujen eli full fashion tuotteiden valmistuksen. Full fashion tuotteen valmistukseen kuuluvat neulomis-, ompelu- ja viimeistelyvaiheet. Leikkuuta ei lainkaan tarvita, sillä niin kutsuttu cotton-kone neuloo tuotteen osat valmiiksi oikeaan muotoonsa. Osat kootaan tuotteiksi ompelimon työvaiheiden, saumauksen ja ketlauksen avulla. Ketlaus on äärimmäistä tarkkuutta vaativa työvaihe, jossa silmukkarivi kummastakin yhdistettävästä kappaleesta poimitaan neulakehälle ja ommellaan. Vielä tuote käy läpi erilaiset viimeistelyvaiheet. Muita tuotelinjoja varten neulotut viimeistelyt neulokset siirretään leikkaamoon. Levityskoneiden avulla neulos ladotaan jopa 200-kerroksisiksi ladoksiksi. Kaavat sijoitetaan tehdyn suunnitelman mukaisesti ladokselle ja leikkaus suoritetaan erilaisilla leikkureilla. Uuden työntekijän tullessa taloon hänet aluksi testataan. Koulutus tapahtuu lähinnä työpaikalla ja lisäksi ammattikurssien muodossa, jotka järjestetään ammattikasvatusviranomaisten kanssa yhteistyössä. Miltä se näyttää ja tutustua tehtaaseen ja siihen koneeseen, jolle te istutte ja alatte ompelemaan. Uudelle hyvonilaiselle esitellään hänen tuleva työympäristönsä, kerrotaan perustietoja yhtiöstä ja tutustutetaan taloon. Ja sitten hän ryhtyy omaan työhönsä työnopastajan ohjaamana. Me tulimme tänne koneelle. Tämän koneen nimi on Pikasauma kone Unio Special ja tällä koneella me nyt sitten rupeamme harjoittelemaan. Myös yhtiön ompelimoissa on tekniikka korkeatasoista. Koneistus on mahdollisimman automatisoitua ja työmenetelmät kehitettyjä tutkimuksiin perustuen. Valmiit tuotteet tarkastetaan jälleen 100%. Kun näin sekä neulusten että prosessin eri vaiheiden tarkastuksen lisäksi valmiille tuotteille suoritetaan 100% lopputarkastus, niin tuotteiden laatutaso on korkea. Nyt tuotteet ovat pakkausta vailla valmiit lähtemään maailmalle. Noin puolet tuotteista löytää kuluttajansa kotimaasta ja puolet viedään ulkomaille, itään, länteen ja etelään. Ruotsissa ja Englannissa yhtiöllä on myyntikonttorit varastoineen. Muita huomattavia vientimaita ovat muun muassa Itävalta ja Sveitsi. Viennissä Hyvon on edennyt markkina-alueittain lähtökohtanaan markkina- ja kulutustottumustutkimukset.
Napittomat istuvat interlock-trikoiset alusasut tulivat Hyvonin myötä markkinoille jo yli 20 vuotta sitten. Puuvillan neulosta kehitettiin ja parannettiin. 50-luvun lopulla mukaan tullut Texylon käsittely lisäsi niiden kulutuskestoa moninkertaiseksi. Hyvon kolori mullisti alusasuajatukset 60-luvun jälkipuoliskolla. Nykyisin jo lähes 80% suomalaisten ostamista miesten alusasuista on värikkäitä. Laatuja on monenmoisia, luonnonkuituja, tekokuituja ja niiden sekoitteita. Värikkyys on joko yksiväristä tai iloisen kirjavaa. Isot ja pienet jacquard-kuviot ovat mitä monimuotoisimpia. Hyvonin tuotevalikoimaan kuuluu myös mukavia vapaa-ajan asuja koko perheelle. On rantaoloasuja joustofroteesta, teepaitoja ja puseroita, resori- ja interlock-neuloksista. Vapaa-ajan asujen osuus tuotannosta on jatkuvasti kasvamassa. Uniasut sopivat hyvin myös kotoisiksi oloasuiksi. Niitä valmistetaan useista eri laaduista monen värisinä. Napitonta mukavuutta ja hyvää oloa. Hyvon yllä, hyvon olla. Full fashion-paidat käyvät moneen käyttöön, vapaa-aikaan, toimeen, kouluun, yksivärisinä, reippaan raidallisina. Hyvonin modernit toimitilat tarjoavat viihtyisän työympäristön jo pitkälti yli 1000 hyvonilaiselle. Paitsi tarkoituksenmukaisia suihku- ja pukeutumistiloja, on työntekijöiden käytössä tilavat ruokasalit, joissa on mahdollisuus saada edullinen lämmin ateria. Yhtiö on rakentanut yli 300 asuntoa kaikkien 3 tehdaspaikkakunnan hyvonilaisille. Niiden yhteydessä on viihtyisät vapaa-ajan viettotilat. Myös erilainen kerhotoiminta, varsinkin urheilun merkeissä, on vilkasta. Vaikka työmatkat sujuvatkin kauniilla säällä, näin iloisesti kävellen tai pyöräillen, on hyvonilaisilla myös käytettävissään linja-autokuljetukset. Jo Haukiputaan tehtaan vihkiäisissä totesi vuorineuvos Karjalainen tämän ensimmäisen rakennusvaiheen saavan jatkoa. Laajennukseen ryhdyttiin kesällä 1971. Sen peruskiven muurasivat heinäkuussa tasavallan presidentti Urho Kekkonen, kauppa- ja teollisuusministeri Arne Berner ja vuorineuvos Aarne Karjalainen. Perustajansa mielenkiinnon kohteita kuvastellen on Hyvon mukana mitä moninaisimmilla yhteiskunnan sektoreilla. Jäljessä hänen huikea kilinsä, joka Vuosaaren 3000 metrin matkalla oli lopussa 53,9 sekuntia 400. Voi saada ihmeitä aikaan vieläkin. Ja jälleen hän... Kotikaupunkinsa Oulun yliopistoa ja sen ylioppilaskuntaa hän on tukenut monin tavoin. Merkittävästä taloudellisesta tuesta on todisteena Kiimingessä sijaitseva Oulun yliopiston Aarne Karjalaisen observatorio. Siellä harjoitettu tähtitieteellinen tutkimustoiminta on saavuttanut mainetta myös Suomen rajojen ulkopuolella. Hyvon on osoitus poikkeuksellisen mittavasta elämäntyöstä. Sitkeä, peränantamaton työ ja ennakkoluulottomuus vievät läpi harmaan kiven.